Tervetuloa munkaan mukaan Laajavuoreen. Tässä mä otan hissin ihan kuin jo vanha tekijä. Mä oon aloittanut vasta tuossa joulukuun alussa laskemaan ja tää hissi on ollut mulle tosi vaikea. Mutta nythän tää näyttää menevän ihan hyvin. Siitä sitten äkkiä pois hissistä ja please älkää jättäkö noita nuuskia tonne tai mitään muutakaan roskia. Tosi ällöttävä. Siteet kiinni, huomaatteko on jo seisovilteen tässä. En oo peppulumessa, koska en siis pääse ylös tuolta. Äkkiä hanskat käteen ja sitten valmistautumaan laskemiseen. Tää olikin vähän jännä keli mulle. Mä en oo ennen laskenut tämmöisessä. Tää on tämmöstä mukavaa kevätlunta, pehmeitä sohjosta. Ja ei liuvu juuri eteenpäin. Mutta tässä tälleen pikkuvauhit sitten ja opettelin taas kääntymään. Mulla on ollut vähän hankaluuksia viime aikoina tämän kääntymisen kanssa. No eihän tässä sitten kovin montaa kertaa ehtinytkään kääntymään, kun jo vauhti loppui kesken. Ihan siihen keskelle rinteeseen, mukava flätti siinä. No sit mä ajattelin, että mä opettelen tälleen uudella tavalla menemään eteenpäin. Mä oon tätä vähän skeitetessäkin harjoitellut, mutta lumilautailessa en. Ja nyt mä ajattelin, että olisi sen aika. Ei muuta kuin loppurinne alas sitten hidasta vauhtia. Ja tää on kyllä sitten tosi hidas vauhti. Ei paha ainakaan sitten tuu mentyä liian lujaa. Niitäkin päiviä on ollut. Ajattelin, että lähden sitten käymään kahvilla, mutta ennen sitä pitää ottaa siteet pois jalasta tai noi remmit. Ja kävelenkin sitten tässä ja heitä mun laudan tonne kehikkoon. Ja äkkiä ovi auki ja suoraan kylmäkaappi hyllylle, koska tulikin kauhea jano. Sitten ystävällisesti asiakaspalveluun tilanteen kautta tänne pöytään istumaan, takki pois. Mulla on ihan järkyttävä kuuma. Mä mietin, että miksi mä oon laittanut saman verran vaatteita päälle, kun silloin kun on ollut 20 astetta pakkasta. Oli muuten erittäin hyvä viissu, vähän kallis, mutta kerranko sitä. Takas rinteeseen tässä mä ajattelin, että mä hyppäisin tuosta hyppyristä, tai siis lähinnä ajaisin sen yli, mutta kuten arvata saattaa, vauhtia oli liian vähän, ja noin 15 kertaa myöhemmin en ikinä päässyt tuohon hyppyriin. Äkkiä katse taakse, tuleeko sieltä vielä joku takaa vai kiilanko eteen, no ei näin. Vauhella kyllä kiilata. No sitten päivä olikin pulkassa, noin parin tunnin jälkeen en enää jaksanut laskea. Ja ulos sitten näistä hienoista porteista, kiitos käynnistä vaan. Ja matka jatkuikin autolle. Tää onhan kiva parkki silloin, kun tää ei ole täynnä. Jos tää on täynnä, niin kaikki ajaa miten sattuu ja se on tosi ärsyttävää. Lauta sinne mukaan autoon ja jotkut lumet sitä äkkiä pois, ettei olisi ihan kastunut saappi. Tässä mietin uudelleen, että miksi laitoin niin paljon vaatteita päälle, mutta ostin muuten semmoisen rintapanssarin, mikä on ollut ihan parasta tälle talvelle. Ei ole tarvinnut miettiä, että jos kaatuu uudelleen, että sattuu. Sitten lallelle vähän vielä kettomassa, kun ajelen kotiin. Kiitti!